No niin, tänä iltana taas ollaan koolla ja jos Adonai, meidän Herramme suoni, jatketaan näistä seitsemästä seurakunnasta. Mutta viime viikolla puhuttiin Filadelfiasta, niin puhutaan nyt vähän Laodikeasta. Sitten sen jälkeen mennään sinne alkua kelaamaan, kun tämä kuuluu niin yhteen, tämä Filadelfia ja Laodikea. Itse asiassa eräällä tavalla voitaisiin sanoa, että Laodikea, niin kuin pilalle mennyt Filadelfia. Se mikä on nyt penseä, niin se oli yleensä eilen kuuma. Se toimii näinkin päin. Nyt kun me ajatellaan näitä seitsemää seurakuntaa, niin on hyvin mielenkiintoista, että sana, kun Messias puhuu jokaiselle semmoisen henkilökohtaisen sanoman, niin hän mainitsee sen, että hän rakastaa näitä kahdelle seurakunnalle ja puhuu rakkaudesta. Filadelfialle, jolle hänellä on se sana, että hän näyttää näille, jotka on, ei ole oikeita juutalaisia, vaan tekojuutalaisia, jotka vainoa heitä, että hän näyttää niille, kuinka paljon minä sinua olen rakastanut. Tämä oli semmoinen rakkaussana kärsivälle, heikolle Filadelfialle. Mutta sitten mielenkiintoista, se toinen seurakunta, jolle sanottiin, että Jumala tai Jeesua rakastaa heitä, onkin Laodikea. Hän sanoo niille, kaikkia, joita minä rakastan, niitä, joilla minä pidän rakkaina tai rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Niille tämän nuhtelun jälkeen sanottiin, että hän rakastaa heitä. Kellekään muulle ei puhuttu rakkaudesta. No, ei se nyt ihan näin yksinkertaista ole, vaikka se rakkaussana ei käytetty. Tämä toinen seurakunta näiden seitsemän sarjassa oli se Smyrna, luku 2 ja 8. Ja Smyrnalle esipuheessa Jeesua sanoo, näin sanoi ensimmäinen ja viimeinen, joka kuoli ja elää. Virkosi elämään on okei kääntää se myös näin. Mutta joka kuoli ja elää tai elävöityi, niin tämä elämä on toinen sana, toinen tapa ilmaista, että rakastaa. Se on niin kuin kolikossa on kaksi puolta. Ja kun Jumala haluaa vahvistaa Smyrnaa, jota vastaan hänelle ei ole yhtään sanaa. Smyrnaa vastaan ei ole yhtään sanaa, eikä Filadelfia. Nämä on ne kaksi parasta seurakuntaa. Ei yhtään valittamista tai moittimista. Niin Smyrna, joka kärsi, tarvitsi sitä rakkautta tässä muodossa, että minä elän. Siihen tuli se toivo, eli koska minä elän, niin te saatte elää. Kärsimystenkin keskellä minun elämäni kannattaa teitä. Myös Johannes 3.16, niin siinä on nämä kolikon kaksi puolta. Sillä niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa, vaan saisi iankaikkisen elämän, se päättyy se jää. Hän rakastaa antamalla elämää. Jos meillä on kosketusta elävään Messiaaseen, tämän ylösnousemuselämään, niin silloin se ilmaantuu rakkaudessa. Mutta sitten taas on tilanteita, jossa me tarvitaan sitä rakkauspuolta, mutta nämä kummatkin on ihan sama asia. Aivan sama asia. Ja sitten viha ja kuolema, ne on sitä toista puolta. No, tämä siitä vaan. Mutta mä olen itse huomannut, että monta kertaa kun Jumala lohduttaa meitä, niin hän välillä painottaa sitä rakkautta, sitä morsiuspuolta. Mutta sitten sulhaspuolta, tätä sulhasmorsiuspuolta. Mutta sitten välillä hän rohkaisee meitä sillä, että minä elän, niin tekin saatte elää. Se on ihan sama asia kuin tämä rakkaus, mutta eri puolelta.
että hänen tapansa nostaa, lohduttaa, kantaa, rohkaista, niitä on niin monenlaisia. Nyt täältä katsotaan ilmestyskirjan 3. luvusta ja menemme hieman tänne Laodikean asiaan. Nyt tässä Laodikean asiassa on vähän merkillinen juttu. Nimittäin Kolossa Laodikea ja sitten oli myös 3. kaupunki samalla alueella, niin ne luhistui maanjäristyksessä vuonna 66 Messian syntymisen jälkeen. Myös tämä piispa Lightfoot, joka kirjoitteli historioita paljon, hän mainitsi tämän, että nyt tässä tulee mielenkiintoinen asia. Ilmestyskirja on usein pantu sinne aikojen loppuun, että tämä oli se viimeinen kirja, minkä Johannes kirjoitti, mutta mä jättäisin sen auki. Se voi ollakin aikaisemmin kirjoitettu, koska sen jälkeen, kun maanjäristys tulee päälle, eihän silloin oikein kehuta, että hyvin menee tässä. Ja se Laodikea sitten vasta rakennettiin jälleen vuoden 117 jälkeen. Että mitä historiakirjoihin kuuluu, niin se on jäänyt tähän huomioimatta joskus Raamatun selittäjiltä. Mä en halua ottaa vahvaa kantaa tähän, mutta minusta näyttää vahvalle mahdollisuudelle, että Johanneksen evankeliumi on se kovin myöhään kirjoitettu kirja. Oli niin tai näin, mutta tässä vaiheessa Laodikea kuitenkin on hyvin vahvoilla. Ja Laodikean seurakunnan enkelille kirjoita jae 14. Näin sanoo aamen. Se uskollinen ja totinen todistaja, Jumalan luomakunnan alku, Bauser kääntää sen sanalla alkulähde tai source. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä etkä palava. Oi, jospa olisit kylmä tai palava. Siis rakkaussuhteessa semmoinen välinpitämättömyys on kaikkein kauhein tilanne. Se on kaikkein vaikein tilanne. Eräs avioliitto kaatui siihen, kun vaimo sanoi, että mies ei ole puhunut mitään. Toistakymmentä vuotta meni, että mies ei sano muuta kuin kyllä ja ei, katsoo uutiset, lukee lehdet, eikä keskustele. Ja vaimo sanoi, että hän ei jaksa enää. Välinpitämättömyys on kaikkein vaikein. Mutta nyt, koska olet penseä, haalea, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Tämä on tiukkaa tekstiä, mutta tämä on asiasta. Tässä Laodikea ei niin kuin syytetä niinkään jostain tässä alkusanassa jostain, että ne olisi tehnyt jotain tiettyä pahaa ollenkaan. Että ne olisi menneet johonkin julkisyntiin tai tällaiseen, vaan se mitä ne on, se niiden tilaa. Tässä on se vaikeus. Koska syy on tässä jatkossa, sillä sinä sanot, minä olen rikas, niin onko tämä ulkonaista rikkautta vai onko tämä sitten kehutaan, että me ollaan hengellisesti niin rikkaita. Mä en ole muuten koskaan tavannut ketään rikasta ihmistä, joka sanoo, että mä oon nyt niin rikas, että mä en tarvitse mitään. Rikkailla ihmisillä vasta kilpailu alkaa sen seuraavan kerroksen kanssa. Olemme tavannut rikkaita ihmisiä. Eräs pankkiiri, jonka kanssa olen hyvissä väleissä, hän oli 200 miljoonaa ja siitä ylöspäin se oli ne ihmiset, joiden kanssa hän oli tekemisissä. Siitä alaspäin hän ei ollut kenenkään kanssa tekemisissä. Mutta hänellä ei ollut mammonan rakkautta.
vaan hän valitti sitä rikkaiden kurjuutta, sisäistä kurjuutta, vaikka hän ei itse ollut siis semmoinen rahamies. Okei, mutta sitten olen rikas ja sitten olen rikastunut. Bauscher kääntää sen aramean tekstin, olen menestynyt. Tässähän kalskahtaa mielenkiintoinen asia. Menestys. Onko menestysteologia sitä, että ihminen alkaa katsoa itseään sen menestyksensä pohjalta, että kyllähän nyt Jumala on minun kanssani, kun täältä pesee. Tai näin hyvin menee. Että kyllähän minä voin näyttää, että kyllä tässä on Jumala mukana. No, tämmöisiä esimerkkejä olisi paljon, ja amerikkalaista menestysteologiaa on helppo tässä syyttää, mutta ei vedetä tämmöisellä yleisellä syytöksellä ollenkaan, vaan me tiedetään, että joka paikassa meillä on tätä vaaraa nostaa omaa päätämme, ja on myös varakkaita liikemiehiä, joilla ei ole sydän kiinni, mutta nyt me puhutaan yleisesti. On siellä Jumalan palvelijoita, jotka rakastaa Herraa, mutta ne on tosiaan harvinaisuuksia, uskoisin niin. Mutta se on mahdollista. Okei. Olen menestynyt, enkä mitään tarvitse. Tässä tulee mieleen se Vuorisaaren alku, autuaita ovat hengellisesti köyhät. Sillä niiden on taivasten valtakunta. Autuat ne, jotka valittaa kurjuuttaan Luukkaan 6. alussa. Esimerkkejä ei puutu. Etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen ja kurja ja köyhä ja sokea ja alaston. Tässä semmoinen huomio vaan, että tämä on se, kun Laodikea katsoo itseään, niin itseään tiedon puun valossa. Eli se, mitä ihminen ajattelee, että tämä on minun valo, minun on järki näyttää, että mulla pääsee tosi hyvin. Se on, johtuu siitä, että minulla on näyttöä siitä. Mut voi verratakaan itseensä tähän meidän porukkaan. Tämä pelottaa tämmöinen, miten ne puhuu. No, se on se tiedon puun valo, mutta elämän puun valo on se rakkauden puun valo, jossa puhutaan varovasti, jossa kysellään, jossa huokaillaan, jossa jopa epäillään joskus omaa hengellisyyttä, mutta ei Jumalaa epäillä. Se on ihan okei epäillä ja kysellä, että omia asioita, Herra, mitä sinä sanot. Ja ihminen voi epäillä itseäänkin, mutta kun ei vaan epäilisi Jumalaa. Siinä se asia on. Kun ei vaan epäilisi Jumalaa. Silloin päästään kyllä epäilyksen suosta ulos. Nyt me voitaisiin mennä pidemmällekin tähän, mutta se elämänpuun valo, jossa Messias puhuu, koska hän on se elämänpuu ja risti on meille elämänpuu, niin siinä elämänpuun valossa Jeesus sanoo, ai, sinä et tiedä. Tiedon puu antaa ihmiselle tiedon, jossa se ei tiedä kuitenkaan. Ja se sanoo, että minä olen menestynyt, enkä mitään tarvitse. Mutta se todellinen tilanne oli, että se oli kurja, köyhä, sokea, alaston. Nämä aivan päinvastaiset näkökannat. Mutta nyt tälle seurakunnalle Jeesus sanoo, minä sinua rakastan. Kun minä nuhtelen, minä rakastan. Sen nuhtelun takana oli rakkaus, eli jumalallinen mustasukkaisuus. Se rakkaus ei ollut Jumalan puolelta sammunut. Tämän tähden meidän kannattaa yrittää niitä, jotka on menneet kaidalta tieltä etsimään vähän leveämpiä polkuja. Meidän kannattaa yrittää rukoilla, jos on tilaisuus puhua niitä, yrittää vetää. Koska siellä on yksilöitä, jotka voi, jos joku kuulee minun sanani, joku voi kuulla, vaikka systeemit menee sitten sellaiseen pisteeseen usein. Niitä järjestelmiä sitten ei voi. Niitä isoja
laivoja ei voi hetkessä kääntää. Ja ehkä ei koskaan kääntää. Mutta niissäkin joukoissa on sellaisia, joille Jeesus sanoo, joka voittaa. Sielläkin joku voi voittaa sen, mitä on ympärillä, kun ne tarttuu Jumalan sanaan kiinni. Etsii Jeesuan läheisyyttä. Niin, tällaista se on. No niin, mennäänpä tähän sanaan vähän sen lähemmin, että näin sanoo aamen. Itse olin vähän niin kuin tänään kyselyllä Herran edessä ja ajattelin omaa tilannetta, maailman tilannetta, muiden tilannetta, Israelin tilannetta ja ajattelin, miten sekavaa on kaikki. Mutta sitten kun ajattelin tätä, näin sanoo aamen. Tässä aamenessa on sellaista lopullisuutta, sellaista varmuutta. Siis on joku, jonka nimi on aamen. Niin, lähdetäänpä katsomaan aamenen Jumalaa hetkeksi. Ensimmäisen liiton puolella, jota myöskin vanhaksi testamentiksi kutsutaan, on ainakin tämä aamen-sana ainakin 29 kertaa. Uuden liiton puolella se on ainakin noin 80 kertaa, mutta silloin pitää mennä arameaan. Kun joka kohdassa, kun Jeesus sanoo, aamen, aamen, minä sanon teille, niin ne kääntää sen totisesti, totisesti, minä sanon teille. Käännös on hyvä, mutta se aamen jää niin kuin piiloon, että ei moiteta kääntäjiä, mutta se jää piiloon. Nyt Jesaja puhuu aamenen Jumalasta. Mennään ihan rauhassa nyt katsomaan tätä asiaa. Vaikka me tänään ehdittäisi käymään tätä läpi, niin katsotaan mihin me päästään, koska tämä on niin tärkeä asia. Tämä on niin suuri asia, että on aamenen Jumala. Aamenen Jumala, johon voi luottaa. Tämä aamenen Jumala on se kallio, joka ei muutu. Näin Jesaja 65. Täällä luvussa 16. Ja se on hebreassa tähän tapaan, että joka maassa itseänsä siunaa. Siunaa itsensä aamenen Jumalan mukaan. Nyt suomen käännös on totisen Jumalan mukaan. Käännös on hyvä, mutta jälleen se aamenen yksinkertaisuus jää piiloon. Aamenen Jumalan nimeen ja joka maassa vannoo aamenen Jumalan nimeen, sillä entiset ahdistukset ovat unohdetut ja peitossa minun silmiltäni, ja siihen jälkeen sanotaan, katso, minä luon uudet taivaat ja uudet maat. Tässä on se kaksi aamenta. Nyt kun Messias tuli, niin hän täytti tämän aamen-koodin, joka on tässä, joka on psalmeissa, ja menemme hieman siihen. Kun hän sanoi, totisesti, totisesti, minä sanon teille, se on aramealaisessa testamentissa, Johanneksessa, 25 kertaa. Totisesti, totisesti, se on aamen, aamen, minä sanon teille. Tässä on se aamen koodi. Se on Jesajassa ja se on psalmeissa. Menemme kohta katsomaan sitä. Kun hän sanoi aamen, aamen, oppineet juutalaiset tiesi, mitä hän puhuu. Hän puhuu jumalallisella auktoriteetilla. Ja toinen asia, minkä hän sanoi, ollessaan se uskollinen todistaja, tätä hän painotti niille laodikealaisille, jotka olivat luisuneet taaksepäin. Kun ne oli luisuneet taaksepäin kuumasta suhteesta, lämpimästä suhteesta Jumalaan, ne oli luisuneet taaksepäin. Ne oli unohtaneet Jumalan uskollisuuden heitä kohtaan ja menneet omiin voimavaroihinsa. Ei enää katsottu Jumalaan, vaan katsottiin itseen. Ja sitten kun katsottiin omaan itseen, niin siitä tulee se kehuminen. Minä olen sitä, minä olen tätä. Silloin luottamus on omassa ihmisessä ja oma minä
on se vaarallisin epäjumala. Se on se vaarallisin epäjumala, se oma minä, koska se on kaikkein lähimpänä. Tähän on vastaus Jumalan uskollisuus. Hän sanoo, se to minä olen se aamen, näin sanoo aamen. Aamenen Jumala puhuu tässä. Menemme katsomaan vähän tätä aamenen historiaa täältä ensimmäisen liiton puolelta, että tämä käy selvemmäksi tämä asia. Ensimmäisen, eikö siis Mooseksen kirjoissa, neljäs Mooseksen kirja ja viides luku ja jakeesta 22. Tämä asiayhteys on tällainen. Tässä on se kirovesi. Jos mies, selitän sen ajan voittamiseksi ennen kuin luemme jakeen 22. Tässä on semmoinen asiayhteys, että jos mies epäilee niin kuin vaimoansa, että se oli mennyt jonkun muun miehen kanssa, niin silloin mentiin sen papin luo ja se asia selvitetään tällä. Tehtiin semmoinen vesi, otettiin lasi vettä ja sitten otettiin pyhäkön lattialta, niin, mutaa. Ei mutaa kuin tätä pölyä, tomua. Ja sitten sitä pantiin, sekoitettiin siihen veteen. Sitten otettiin se kirjoitus ja se myöskin sekoitettiin, se kirjoituksen musta siihen veteen. Ja sitten se luettiin, että jos olet pettänyt miehesi luku 20 ja saastuttanut itsesi jonkun muun miehesi, joku muu mies on maannut sinun kanssasi, niin pappi vannottakoon vaimoa kiroavalalla ja pappi sanokoon vaimolle, tehköön Herra sinun nimesi kiroukseksi ja saastutukseksi sinun kansasi keskuudessa, kuihduttakoon Herra sinun lanteesi ja paisuttakoon vatsasi ja menköön tämä kirovesi sinun sisuksisi niin, että vatsasi paisuja ja lanteesi kuivuvat ja vaimo sanokoon kaksoisaamenen. Aamen, aamen. Mutta tehän tiedätte, mitä tapahtui. Puutarhassa, jossa Jeesus sanoi, jos mahdollista, ota pois minulta tämä malja. Se ei ollut vain Israelin kanssa, vaan koko ihmiskunta. Me olemme se uskoton vaimo, joka rikoimme Herran lain. Me teimme hengellisessä mielessä aviorikon Jumalaa vastaan. Meidän olisi pitänyt juoda se kirovesi. Meidän olisi pitänyt mennä ristille ja sen jälkeen vielä kadotukseen. Nyt tämä nainen sanoi aamen, aamen. Mutta kun Jeesus tuli ja sanoi aamen, aamen. Aamenen Jumalana, hän otti sen maljan, mikä meidän olisi pitänyt juoda. Hän joi sen maljan ristillä. Tämä on se, mitä roomalaiskirja 7 tarkoittaa. Että hän vapautti meidät siitä laista, siitä kirouksen maljasta. Hän joi sen. Mutta siinä on se kaksoisaamen. Tästä lähtee tämä aamen käyntiin Raamatussa. Tai mä nyt mainitsen, että mä katsoin vähän englanninkielisestä sen ensin, että mä en ole ihan varma, löytyykö tätä aamenia vielä lisää hebrealaisesta, kun mä en ehtinyt sitä katsoa. Tämmöinen kuvia. Sitten se on mielenkiintoista, että ensimmäisen liiton puolella se yhdistyy kiroukseen. Mutta sitten jos nainen ei ollut syyllinen, ei siinä tapahtunut mitään hänelle. Sitten 5 Mooses 27. Ja sitten siitä alkaa jo jakeesta 15 koko aamenien lista. Ja tämä on merkillinen teksti. Meidän pitäisi lukea itse asiassa tämä aamenasia. Mooses käski kansaa sinä päivänä sanoen. Ja se alkaa jakeesta
12. Se alkaa jakeesta 12. Kun te olette menneet Jordanin yli, asettikoot nämä Gerasimin vuorelle siunaamaan kanssa. Simon, Levi, Jehuda, Juda, Isaskar, Josef ja Benjamin. Siis nämä siunaamaan. Nämä taas asettukoon Ebalin vuorelle lausumaan kirouksen. Ruben, Gad, Aser, Zebulon, Dan ja Naftali. Niin pitää lukea se siunaus. Mutta tässä ei mainita, mikä siunaus. Olisiko se ollut se papillinen siunaus? Ja sitten on merkillinen asia. Jakeessa 12 sanotaan, että leeviläisten pitäisi lukea se siunaus. Ne on siunaajien porukassa. Mutta ja 14. Leeviläiset lausukoon ja sanokoon kovalla äänellä kaikille israelilaisille tai Israelin miehille. Kirottu olkoon se, joka tekee Jumalan kuvaan ja kaikkea tätä. Ja kansa sanokoon aamen. Seuraava lause. Kirottu olkoon se, joka häpäisi isänsä tai äitiänsä. Kansa sanokoon aamen. Ja joka vie sokean harhaan ja 18 aamen. Kirottu, joka vääristää muukalaisen, aamen. Joka makaa äitipuolessaan kanssa ja 20 aamen. Seuraava taas on kauhea elämän sekaantuminen, kauhea synti, aamen. Joka makaa sisarensa, sukurutsausasia ja niin edelleen, aamen. Ja jälleen sukurutsaus ja 23 aamen. 24, joka salamurhaa lähimmäisensä, kaikki sanakoon aamen. Joka surmaa ja ottaa lahjuksen surmatakseen ja näin edelleen, aamen. Joka ei pidä tämän lain sanoja, aamen. Siinä oli monta aamenta ja leeviläisten piti lukea nämä aamenet, mutta leeviläiset olivat siunaajien heimojen joukossa. Hei, miettikää sotaa tänä iltana. Tämä on juuri sitä, mitä hebrealaiskirja sanoo, että täydellisyys ei tullut leeviläisen pappeuden kautta. Laki on täydellinen, mutta lihan heikkouden tähden täydellisyys ei tullut leeviläisten pappeuden kautta. Ne oli määrätty siunaamaan, ellei tässä ole käännösvirhe. Eiköhän ne ole siunaajien joukossa. Ja niiden kuitenkin piti lukea kiroukset. Jesuassa leeviläiset pääsee siunaamaan. Siellä kiroukset kääntyy siunaukseksi. Niin kuin siellä profeettojen lopussa sanotaan. Herra sinun Jumalasi, eikö se on aikaisemmin sanottu. Herra sinun Jumalasi muutti sinulle kirouksen siunaukseksi. Tämä on outo juttu. Niin piti mennä siunaamaan, mutta käskettikin lukee vaan kiroukset. Joo. No, sitten tämä aamen-sarja jatkuu hyvin mielenkiintoisesti. Yksi kuningasten kirja 1.36. Ensimmäinen kuningasten kirja 1.36. Siellä on tämmöinen mies kuin Benaja. Bena lukee siellä aamenta. Aamen. Sitten kun oli vihitty, tässä tulee kuningas Salomonin valinta kuninkaaksi ja mentiin sinne Gihonin lähteelle sinne oikeaan vanhaan kaupunkiin, eli Daavidin kaupunkiin. Se on se vanha kaupunki. Sitten kun oli huudettu kuningas Salomo eläköön, niin sitten Benaja, Jojadan poika, vastasi kuninkaalle ja sanoi, aamen. Niin sanokoon Herra minun Herrani, kuninkaan Jumala. Tämä aamen on vahvempi kuin olkoon niin.
Se on, että totisesti se on niin, koska Jumala sen näin sanoi. Aamenella vahvistettiin Salomonin kuninkuus, mutta yhdellä aamenella. Muuten nuo kiroukset, jotka siinä luettiin, ne vahvistettiin yhdellä aamenella ne leeviläisten lukeman kiroukset. Siis yhdellä aamenella. Sitten yksi aikakirja, luku 16 ja 36. Täällä on, kun Daavidin maja asetettiin pystyyn, sitten siellä oli hyvin ihmeellinen rukous. David asetti tämän Asafin ja hänen veljensä kiittämään Herraa. Ja sitten jae 35, tässä on näin, että 36, sanokaa näin, pelasta meidät sinä pelastuksemme Jumala. Kokoa ja vapahda meidät pakanain seasta. Tämä kokoaminen jatkuu vielä paljon Israelia kansojen joukossa, että me kiittäisimme sinun pyhän nimeäsi ja kerskaisimme sinun ylistyksestäsi. Ja samassa mielessä myös uskovat, jotka eivät ole päässeet uskovien yhteyteen oikeassa hengessä. Ne on myöskin hajallaan olevia, niin kuin Israelin heimo tavallaan hajallaan, jota ei ole koottu. Jesuan nimi on se kokoava voima. Ja ne, jotka ovat päässeet irti lahkomielestä ja lahkohengestä Jesuan nimessä olevaan rakkauteen, niin ne on näitä koottuja seurakuntapuolella. Ja 36. Ylistetty olkoon Adonai Herra Israelin Jumala. Iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja kaikki kansa sanoi aamen ja ylisti Herraa. Se oli suuri aamen, koko kansan aamen, mutta se oli yksi aamen. Sekin on hyvä, mutta se oli yksi aamen, kun Daavidin maja vielä hajosi siitä ja se vielä nostetaan. Ja sitä on nostettu. Minun ymmärtääkseni jo viimeiset 2000 vuotta sitä on nostettu. Jaakobin sanan mukaan siellä apostolien tekoja luku 15. Sitten Nehemia 8.16. Aamenet vaan vahvistuu. Nehemia 8.16. Sitten tehtiin, kun palattiin sieltä Baabelista, jos muistatte niin pitkälle, kun palattiin Baabelista, niin sitten tehtiin näitä oikeita öljymajoja ja öljypuun lehviä ja metsäpuun lehviä ja myrtin ja palmupuun ja muiden tuuheinen puiden lehviä. Kun me olimme viettämässä pääsiäisjuhlaa ystäviemme luona, niin tuolla Beit HaKeremissä, niin siellä eräs ystävämme kertoi, että hän oli nähnyt hyvin erikoisen kuvan, oliko se yli 100 vuotta sitten noin. Satakunta vuotta sitten, kun juutalaisia oli palannut tänne maahan, niin ne oli jossain täällä kaupungin ulkopuolella, kun ne teki lehtimajoja, niin ne ei tehnyt silleen niin kuin nykyisin näistä kankaista taideteoksineen niin kivoja kuin ne onkin, vaan ne oli tehneet juuri tämän mallin mukaan niin kuin Nehemiassa. Ja hän näki sen valokuvan, ja sanoi, että se oli hyvin erikoinen kuva. En tiedä, mistä sen voisi löytää, mutta sikäli, mitkäli muistan, niin tämä oli hyvin ihmeellinen tämä tapaus, että pyrittiin tekemään tämän mallin mukaan. Sitten jäi 16. Ja kansa meni ja toi niitä ja teki itselleen lehtimajoja. Minkä jakeen nyt sanomme, Nehemia 5.13 ja Nehemia 8.6. Nehemia 8.6, ei 16, siinä sanotaan, että kun otettiin tämä kirja, asiayhteys on todella lehtimajajuhla. Esra
joka on siis apu. Ezra tarkoittaa apu. Ja se on Jumalan apu, kun palataan. Ezra kiitti Adonaita Herraa, suurta Jumalaa. Silloin kun palataan takaisin, se on juuri se suuri Jumala. Ja tähän Jeesua vetoaa, kun hän puhuu aamenena itsestään laodikealaiselle. Kun siinä on tehkää parannus, niin se on arameaksi palatkaa. Palatkaa niin kuin Ezra palasi. Tähän rakkausyhteyteen, tähän lehtimajayhteyteen. Silloin meillä on jälleen suuri Jumala. Ja kaikki kansa vastasi kohottaan kätensä ylös. Kaksi kättä kohotettiin ylös, aamen, aamen. Ja kummallakin kädellä vastattiin Jumalan uskollisuuteen, aamen, aamen. Kaksi aamenta ja kädet ylhäällä. Ylistyksessä, ja he kumarsivat ja rukoilivat Herraa, palvoivat, heittäytyneenä kasvoilleen maahan. Siinä oli nyt se kaksoisaamen, kun Herran kirja avattiin. Nehemia 5.13, sillä myös aamen siinä, kun omaisuudet saatiin takaisin. Meidän täytyy mennä lyhyesti vielä katsomaan. Ei me tänään keritä mihinkään. Psalmien kirja. Nyt te tiedätte, että psalmien kirja on näitä ihmeiden kirjoja. Tänään vaimo kävi parturissa, niin menin vaimon mukaan ja keskustelin enemmän tai vähemmän uskollisen henkilön kanssa siinä psalmien kirjan ihmeellisyydestä ja meillä oli hyvin paljon sama sävy siinä ja Israelissa usein ne ihmiset, jotka lukee psalmeja paljon, niin ne on niitä ihmisiä, jotka etsii niin kuin Jumalaa. Ne ei aina etsi sitä ulkokuorta. Uskonnollisuudessa on ulkokuori, joka on kaunis, mutta niin kuin kuultiin aikaisemmin, se on tyhjä, ellei siinä ole sitä hengen sisältöä, joka vie meidät Messiasen. No, psalmeissa on sitä hengen sanomaa, ja ne, jotka lukee psalmeja ahkerasti, niin ne kokee usein tätä vetoa Daavidin yhteyteen Jumalaan. Tämä on juuri se, mitä ortodoksijuutalaiset, tämän sortin ortodoksijuutalaiset etsii, sitä kuningas Daavidin yhteyttä Jumalaan. Tässä on niin kuin kaksi vähän eri suuntausta. Tämä on hyvin pelkistettyä, tiedän sen, mutta eräs ystäväni, joka on muuten messiaaninen, hän luki Talmudin kannesta kanteen, joka on monta kirjaa. Ja sitten hän luki Zoharin kannesta kanteen, jossa on myöskin paljon tekstiä ja se on viidakkoa. Mielestäni Santala sanoi erittäin hyvin, että se on viidakkoa. Siis viidakossa meillä on kauniita lintuja ja hyviä asioita ja vaarallisia käärmeitä. Että en suosittele niin kuin viidakkovaelluksia kenellekään. Mutta tämä ystäväni sanoi näin selkeästi, että juutalaisuudessa tänä päivänä on nämä kaksi suurta suuntausta. Ja siinä on semmoisia haarakkeita vaikka mihin. Toinen on se, jossa etsitään sitä tsuraa, siis tätä kaavaa, kuorta, milloin sytytetään kynttilät juuri, miten toteutetaan Talmudia. Eli jos kärjistetään sitä asiaa, tämä Talmudin suuntaus, että kaikki tehtäisiin oikein. Ja sitten on se toinen suuntaus, jossa etsitään sitä hengellisyyttä, eli mitä tämä kuori pitää sisällään, missä on se Jumala, joka kätkeytyy näihin. Ja he ymmärtävät, että näitä kaavoja pitää jonkun verran tehdä, mutta se ei ole se juttu, mitä on siellä sisällä. Ja monet menee mystikkaan, ja niin kuin me sanottiinkin, niin mystikassa on iso viidakko, mutta ne, jotka etsii psalmeista sitä enemmän kuin mistään muusta, niin ne monet löytää. Ne löytää. Etsivä löytää. Ja olen keskustellut
monta kertaa näiden ihmisten kanssa ja hyvin hyödyllisiä keskusteluja. Nyt psalmien kirjassa, niin kuin tiedätte, on psalmit jakautuu 5 kirjaan, niin kuin 5 Mooseksen kirjaa. Ne on ihan tarkoituksella jaettu. Minä en ollenkaan usko, että se on sattumoisin, että ei ole mitään kiinnekohtia näissä. Siinä on kiinnekohdat. Monet väittää sitä vastaan, mutta olen löytänyt, ja monet muutkin on löytänyt, useita kiinnekohtia. Nyt kun ensimmäinen psalmien kirja, joka päättyy psalmiin 41, niin siinä on kaksoisaamen, eli aamen, aamen. Psalmi 41 ja 14. Ja se on näillä sanoilla, kiitetty, ylistetty, olkoon Adonai Herra, Israelin Jumala, iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen, amen. Se on aivan niin kuin sieltä ikuisesta menneisyydestä, niin kuin Paavali selittää, että siellä oli ne ikuiset Jumalan neuvonpidot, sitten sinne tulevaan ikuisuuteen, jossa me nähdään kaikki täytettynä, ja Jumala täyttää sen, mikä on tässä välillä. Ja tämä väli on juuri sitä, että tässä me ylistetään häntä ennen kuin näemme sen toteutuneena täydellisesti. Siis psalmien toinen kirja päättyy lukuun 72. Ja siellä jälleen on kaksoisaamen. Ja miksi näissä osissa on kaksoisaamen? Koska Messias on Mooseksen kirjojen täyttymys. Aamen, aamen. Ja tässä täyttymyksessä on siunaus. Se tulee täällä suomenkielisessä jakeessa 19. Psalmi 72, 19. Ylistetty olkoon. Ja tämä on se Salomonin ihmeellinen psalmi rauhan valtakunnasta. Ylistetty olkoon hänen kunniansa nimi. Tämä on erikoinen lause Jumalan nimestä, hänen kunniansa nimi. Hänen armonsa ja kirkkautensa nimi on hänen kunniansa nimi. Iankaikkisesti ja kaikki maa olkoon täynnä hänen kunniansa. Näin se on siinä rauhan valtakunnassa, josta tämä psalmi puhuu. Aamen, aamen. Tällaisen psalmin vain voi rauhanmies Salomon kirjoittaa. Edes David ei tällaista saanut. Se kolmas aamen tulee sitten siellä psalmi 89 ja 52. Tiedän, että tässä on paljon niin kuin asiatietoa. Mutta on tärkeää, että me saadaan nämä laajat näkymät esille. Psalmi 89 ja 52. Tähän päättyy kolmas psalmien kirja tähän lukuun. Ja 52 ja 53. Kun Adonai sinun vihollisesi herjaavat sinun voideltusi askeleita, kiitetty olkoon tai ylistetty olkoon Adonai iankaikkisesti. Aamen, aamen. Nyt tässä on ollut jo 3 dubla aamenta. Nyt se seuraava kirja päättyy 1 aameneen. Silloin meillä on 7 aamenta psalmeista. Ja tämä on juuri se täydellinen. 7 on se sopiva luku. Koska psalmit vie meidät tähän rauhan valtakunnan kynnykselle. Ja juuri luku 7 viittaa juuri siihen rauhan valtakuntaan. Ystävät, me saatetaan olla aika lähellä sitä. Nämä tämän päivän myrskyt, Israel alkaa viettää kohta 70-vuotisjuhlaa. Näiden juhlien keskellä on erittäin myrskyistä, emme ehdi mennä nyt siihen. Psalmi 106 ja 48. Ylistetty olkoon Herra Adonai Yahweh,
Israelin Jumala iankaikkisesta, iankaikkisuuteen. Siinä on jälleen nämä valtavat linjat. Ja kaikki kansa sanoo ja sanokoon aamen. Ja siihen päälle vielä halleluja. Se ei ole aamen, aamen, vaan se on aamen, halleluja. Kun on 7 aamenta sanottu, siihen päälle tulee halleluja. Eli Jumala on täydellinen. Nyt kello tikittää. Nyt me ei mennä niihin ihmeellisyyksiin uuden liiton puolella kuin raapasemalla. Ja tämä kaikki vahvistaa sitä, mitä Herra sanoo Laodikealle. Minä olen se aamen. Minulla on kyky vetää teidät takaisin, jos vaan joku kuuntelee. Jos korva kuuntelee, niin aamenella on kyky vetää takaisin. Mutta se siinä on se juttu, että ne, joka menee siihen Laodikean hengen suohon, niin ne äänet tulee joka puolelta, jotka huutaa niin lujaa, että Jeesua sanoo, kun minä kolkuttelen kovasti, niin jos joku kuuntelee, että se on joku yksilö siellä, joka vaan kuunnella. Mutta minä jatkan kolkuttamista. Näin se on se arameassa, että hän jatkaa kolkuttamista sen yhden ihmisen takia, koska sieltäkin tulee niitä voittajia. Tämä on tärkeä siksi, että me ei katsota ketään sen ryhmittymään mukaan, missä ihmiset sattuu olemaan tällä hetkellä. Jumala voi nostaa ne sieltä, vaikka niissä ryhmittymissä saattaa olla isoja ongelmia. Nyt ennen kuin päätetään, toinen korintolaiskirja 1:20. Onko täällä joku kuuntelemassa tätä, jolla on sama fiilis kuin minulla, että koko maailma on niin sekavaa. Omat fiiliksetkin, jos niiden mukaan katsoo, on niin sekavia. Missä on se varmuus? Mihin ollaan menossa? Jopa on niin monia sekavia profetallisia sanojakin, että missä on Jumalan sana, missä on ihmisten lisäyksiä. Mutta kun meillä on aamenen Jumala, niin silloin me päästään tähän kalliolle. Se on se kaiken täyttänyt Jumala. Se on se Jeesua, joka vie meidät kalliolle. Nyt toinen korintolais 1:20. Ja täällä on itse asiassa uuden liiton asian ydin. Sillä niin monta kuin Jumalan lupausta on, kaikki ne ovat hänessä on. Sen tähden tulee hänen kauttaan myös niiden aamen. Jumalalle kunniaksi meidän kauttamme. Ja kun me sanomme aamen kaikelle Jumalan sanalle, myös hänen varoituksilleen, se on tärkeää, ja myös hänen lupauksilleen, kokonaistotuudelle, pakenemme maailman pahuutta ja juoksemme aina Jumalan armolliseen syliin tässä liittoarmossa, joka on varman aamenen päällä. Juuri näin. Niin silloin Jumala saa kunnian. Kenen kautta? Meidän kauttamme, sinun kauttasi, minun kauttani. Jumala saa kunnian. Tämä on se suuri asia. Laodikea ei ajatellut Jumalan kunnia. Meillä pesee hyvin. Täältä riittää, täällä on kaikkea. Jumalan nimeä käytetään kyllä, mutta ei tässä tarvitse mitään. Ei ne silloin etsinyt Jumalan kunniaa. Okei. Sitten vielä mainitaan, ennen kuin päätetään tai päättäessämme, että kolossalaiskirjeessä 1:20, tässä on juuri se armoasia, joka on niin tärkeä. Kolossalais 4:18. Nyt valitan, että suomalainen raamattu ei seuraa King James-latua eikä aramea. Vaan tässä puuttuu se aamen, koska tässä se on juuri tärkeä, koska ensimmäisen liiton puolella me ei päästy siihen armon varmuuteen siinä, siihen armon aameneen.
leeviläiset, joiden piti lukea siunauksia, jostain syystä ne jäi lukea kirouksia ja odottaa sitä, että missä ne pääsee siunauksen lukemiseen. Kyllä ne varmaan luki sinne siunauksetkin, mutta ne oli siunauksien joukkoon pantu. Siinä oli sen ensimmäisen liiton heikkous, lihan tähden. Nyt tässä on uuden liiton varmuus. Kolossalais 4.18 ja tässä apostoli sanoi, tervehdys minulta Paavolilta omakätisesti. Tämä on se, Jesualta se tulee se tervehdys, vaikka Paavoli sen skriivaa. Muistakaa minun kahleitani, eli tämä tulee vankilasta. Armo olkoon ja on teidän kanssanne. Mä kantaisin, että armo tulee olemaan teidän kanssanne. Aamen. Se tulee tämän armon päälle, se aamen. Niin, kääntäjiltä se jäi pois, koska ne seurasi sellaista tekstiä, missä se aamen puuttuu. Mutta minulla on sellaiset tekstit, jotka on erittäin vanhat, ja niissä on se aamen. Loppu. Halleluja. Venäjässä on aamen. Lukekaamme Venäjän raamattua myös. Ja sitten tämmöinen maininta vielä lopuksi. Uuden liiton puolella, jos me otetaan ne aramean kaksoisaamenet, ne totisesti, on noin 80 kertaa, noin, mä en ole ihan varma, onko se 79, 80 vai mitä, lähes 80 kertaa sanaa aamen. Ensimmäisen liiton puolella noin 29. Kun Jeesua tuli, niin hän tuli aamenen Jumalana. Hänen kauttaan meillä on voima pysyä hänessä, että me saamme tämän minä teissä, te minussa, varmuuden. Tämä aamen perustuu ristin loputtomaan voimaan. Se on varman päällä. Meidän voittomme on varman päällä, vaikka maailmassa liehuisi kuin paljon. Ei kannata lähteä Jeesuasta kauas, ei. Siellä on se rauha. Kiitos Isä Jeesuan nimessä ja varjele meitä Laodikean hengeltä ja auta tämänkin päivän ristikansaa, että jos joku tarvitsee tätä sanomaa, niin lähtee Laodikean hengestä voittajien joukkoon, vaikka olisi Laodikean ympäristön keskellä. Jeesuan nimessä, amen.